Did you take a shower yesterday? Do you remember? Maria. Miriam. Bim bam bom. Sometimes I think about consciousness. The thought of, what am I, crosses my mind. I say I, but on what ground am I using the word I? Is there any proof that I am I? Even all these thoughts I have are not exactly mine. I can hardly sleep when I think like this. But when I cannot think anymore, I fall asleep for a moment. Sometimes I wake up from a nightmare. And when I'm having a nightmare, I'm always chased by something or someone, and I open my eyes when I'm about to get caught. And in such a moment, I really cannot tell the difference between the dream and the reality. Have you ever experienced something similar? A dream that is more real than the reality. Eivät näytä tämän maailman asukkailta, vaikka ovat tuossa. Oletteko eläviä? Tämä aika maistuu tulevalta. Rakastaani, sinua voi lukea kuin kirjaa. Kasvot paljastavat oudon aikeen. Muun kaiken hoidan minä. Miksi se käyttäytyy näin? Olen linnan isäntä ja minun kuuluu pitää ovet suljettuna murhaajalta ja itse kantaa veistä. Hei. Hei, mihin sä menit? Miksi sä jätit mun? Että mä olen juoppunut. Musta mä rakastan sua. Mä rakastan sua. Lopeta. Lopeta, kuulitko? Minkä viestin tuot? Hän lopettelee illallistaan. Miksi poistit hänen luotaan? Etkö uskallakaan olla yhtä rohkea ja päättäväinen teoissa kuin olet haluissasi? Olen imettänyt. Tiedän, miten ihana on vauva, kun se syö. Silti repäisisin nännin lapsen ikinistä juuri, kun se nauraa minulle. Ja löysin siltä aivot seinälle, jos vannoitten sinä tässä asiassa, että teen sen. Mutta jos me emme onnistu. Mekö emme onnistuisi? Mies, kun vedät täyteen mittaan rohkeutesi, jos se niin se onnistuu. Hyvä on. Keitä te olette? Ankeja näitä. Sokoni mielua. Eni tore toivan basia. Muita te. Unasi haika maza maza to teni tore jooni. Oka. Sama ore o tevi kisio yunyana. Ore ga yuko omu tota tokoro e maza ni kisama na ia ore ga tsuka. Daya. Hikati ni sonaemono sonayo soshite yase sara boshita hito moroshi yatsuna emono ni mokote nuki ashi sashi.
¡Gracias!
Experienced something similar? A dream that is more real than the reality.